psykologi Juha Simola ja haluan auttaa sinua voimaan paremmin. Yksilökäynti voi olla hyvin erilainen, eli sisältää neuvontaa johonkin tiettyyn tilanteeseen tai aiheeseen tai olla sitten semmoinen pidempi terapiamuotoinen prosessi. Eli siinä käydään ensin läpi tausta ja nykytilanne, sitten mietitään mitä kohti halutaan mennä ja riippuen siitä mikä on se sinulle oikea tapa edetä ja oikea vauhti ja näin, niin lähdetään sitten yhdessä miettimään, että miten päästä parempaan oloon. Sitten taas terapeuttinen keskusteluryhmä on siitä erilainen, että tosiaan siellä on ryhmäkoolla, siinä on koko se piiri, joka keskustelee keskenään, joka antaa tukea toisilleen. Ja siinä paitsi saat muilta tukea, voit vastavuoroisesti auttaa muita, josta myös tulee itselle tietysti hyvä mieli. Eli 2 erilaista tapaa, jotka molemmat kohentaa mielenterveyttä. Kohtaa jokaisen ihmisen arvostavasti, empaattisesti ja kannustavasti. Ja sovitan työtapaa sen mukaan, että mikä kullekin ihmiselle ja toisaalta johonkin tilanteeseen parhaiten sopii. Joillekin sopii paremmin suoraviivaisempi ja tavoitehakuisempi tapa mennä eteenpäin, kun taas sitten toisille sopii paremmin semmoinen pohdiskelevampi ja pidempi prosessi. Kiitos kun katselit ja kuuntelit ajatuksia, niin toivottavasti sait niistä hiukan lisää kuvaa siitä, miten teen töitä.